Nimeni on Teuvo Korhonen ja olen kirjoittanut pienen kirjan isosta miehestä. Miehestä, jonka nimi on Markku Savijärvi. Saimme hänet kiinni täältä Mäntsälän Hirviharran kartanosta ja hän sattumoisin on mieliharrastuksensa puuhissa tuolla, eli mopoa rassaamassa. Mies on nimeltä myös Mopo Mokuli. Yritetään saada jotain irti miehestä ja jospa muutaman sanan sanoisin. Joo, kyllä se on, mä sanon, että kyllä nämä nuoret nykyisin, kun puhutaan, että näitä nuoria pitää auttaa ja pitää olla töitä. No mistä sitä töitä tulee, kun ei kukaan anna töitä? Pätkätöitä ehkä. No, tuolla on Keski-Euroopassa sellainen systeemi, että siellä otetaan kisälliksi ja siitä se alkaa se ura urkene, jos ei saa mitään opiskelupaikkaa. Ja se on, mä sanon näillä nuorilla, niin ei oo helppoa kyllä nykyisin. Saati sitten vanhuksilla. Nehän on niinku tän meidän yhteiskunnan rakentanut ja sota-ajan jälkeen tehnyt tätä hienoa jälkeen. Sen takia meillä on tämmöisiä enää mopoja, millä ne aikana ajoi tän Suomen maailmankartalle. Ei hemmetti, ei millään tavalla arvosteta nyt näitä, jotka on rakentanut tämän. Voi hemmetti. Kyllä mä sanon, että kyllä tässä olisi paljon kirveillä töitä. Ja sitten tietenkin tulee mieleen, että kun minä olen tätä hyvän tekeväisyyttä paljon tehnyt, niin nämä kukkenheimit, että ruvetaan nyt sitten satsaamaan kukkenheimiin. Eikä niinku lastensairaala, joka on aivan välttämätön. Minä olen yli 20 vuotta käynyt siellä sairaalalla ja kyllä ne olosuhteet on kyllä karut, kun siellä on ilmaongelmia ja siellä on tilaongelmia ja siellä on vaikka mitä. Ja sairaala on sieltä 40-luvulta. Eikö nyt jo saa aikaa, että 2017 oikeasti se sairaala on valmis. Se on muuten näin. No, siitähän tulee tietysti mieleen, että kun minäkin olen tässä yrittäjänä ollut 30 vuotta, että kyllä tämä yrittäminen täällä maassa kanssa niin koetetaan saada aika lailla aisoihin, ettei nyt vaan sitten turhaan kukaan rupeisi yrittäjäksi. Täällä on ennenkin kaupan puolella kauhea monopoli, kun kaksi kaupparyhmää omistaa 80%. No sehän tarkoittaa sitä, että ei täällä ikänä mitkään hinnat ole Keski-Euroopan tasolla, koska ne pystytään suurin piirtein itse määrittelemään. No sitten on yrittäjien asema täällä. Nyt yritetään niin kuin meidän alalla, tällä hotelli- ja ravintolalla, yritetään saada pois tätä edustusoikeutta. Niin että sitten saataisiin nekin asiakkaat hätistettyä ja saataisiin taas muutama yritys konkurssiin, esimerkiksi Lapissa. Näin se on. Oliko sulla muuten jotain asiaa? Se on muuten sosiaalineuvos. Aika ei. Hän on sorateiden virtuosi, hän lentää matalaa.